I'm sorry. Mä teleporttasin just. Hei, mitä vittu? Mulla on nyt kunnon network-ongelmia. Aha. Mitä nyt yhtäkkiä? En minä tiedä. Toxins going up. Ai, mä juoksin suoraan vastaan. Mulla on siis ihan kunnon network-ongelmia, mä vaan putoan linjoilta. Ah, sulla on packet lossi. Lataa rusun niille kotiin. Okei, älä lataakaan. Oi, right click päähän. Jep, mä noin lähellä. Mut toisaalta vaikka olis ampun right click, musta tuntuu, että osa olis mennyt ohi, koska sä asun mit ohi. Yep. Noin. I'm out of here. Mulla ei oo asetta. Ei mullakaan. Mulla on. Tuli ihan pitkälle. Hei joo. Joo, painoin väärää nappulaa. Hei, mitä vittu oisi? Mä en osu mihinkään. Joo, mä vaan teleporttailen ympyrää. Olis se haastavaa. One enemy remaining. Ihminen ei mun mielestä kannu tuosta towerista. Ei, se tulee täältä. Vittu, se tulee meidän spawnista. Koska... oli Vandal. Miks se purkaa sitä? Yrittää. That jet is all speed, no skill. She's mine. I'm out of here. Toivotaan, että tämä auttoi. Just it. Katkaisin nettiyhteyden. Mistä? Koneesta. Aa. I'm hungry. Hungry? Just voi syötiin. Mikä tää kolme? En mä tiedä, miksi siinä on kolo. Miksi siinä on tommonen reikä? En mä tiedä. Mitä nää kaksi tekee täällä? En vittu tiedä. Saitilla oli joku. One enemy remaining. Tää varmaan, nää on varmaan... Samaa porukkaa. Strike down A. Ja nyt mä hengaan täällä. Apu mut just sieltä sipeistä. Mut ei oo varmaan enää siellä. Sillä oli 6-7, että katsin peittää se pläntti. Koska se saattaa... No ei se tehnykään. Ei se ultannu. Meillä on afki, mut se ei oo afki. Tää tuli tänne. Ammu tähän vitun varmasti selkeä. Tää vaita. Standing.
hyvä. Se ties missä se oli. Silti se teki noin. I belong here. We all belong. Me saatiin ulti. Ensi ottaa Reinan ja sit lähtee menee. Jep. Ota orbi. Mulla on tää ulti täynnä. Ota, paljon sulla vappu. Haluatko se? Nolla. Mä käytin sen. Joku sä olitkin tossa. Okei, joo. Joo. No nyt se tuli takas. Vittu. Moka. Mikä kikkihiiri. Reina. Mä voin ulttaa. Spike down. Aha. Joo, se ei... Se ei vaan mitä siinä nurkkaa seisoi. Se ei tullut tänne mun ultiin. Last player standing. Oh my fucking god. Vitu kringi. Vähän. Siinä meni mun ulti. No, mut meidän Reina on tullut takasin. Oot, sinä reporttaa se. No ei se nyt niin kauan ollut. Mun mielestä välillä on ihan silleen ymmärrettävää. Let's choke them. No, okei, okay, riippuu kyllä täysin syystä. Poliisi tuli koputtaa. Joku kuolee, fine. Koira oksentaa matolle. Okei, okay, fine, mut nyt se ei sano mitään. Älkää jääkö sinne! Okei. Okay. Oikein kuoli. Your duty is not over! Back where I... Toxins going up! Mä menkään hakeen. Oh, se on tuota... Ja sitten... Scream oli... What the fuck? Spike down A. Last player standing. Mitä hajuu saitti tilanteessa, kun mä näin hakee sitä spikea. Voi kikis. On turpiin näyttää tulevan. Ostetaanko me? No, kun mä näin vaan kaiken neljällä. Okei, kolme sieltä ja neljää sitten. Se osuu muhun silleen päähän ja sitten se osuu suhun jollain neljännellä. How is that fair? Yep.
Me ollaan nyt aika surkeita. Please stay alive. I hate making new friends. Mä voisin sulkea, että tänne mennään A:lle midin kautta vaan. Tippuseinä. Toxin screen down. Kolme tässä niinku kuudella. Et pitä kääntä. Esko. Prima oli vielä. Siihen venis. Fucking Gracein kanssa. One enemy remaining. Ruusu piikkaa, piikkaa! Näkyy jo minimapissa! Enää kuoli. Voi nostaa. Joo, sä ansaitset nostaa sähköli, kun annat mun puolella. Mä paljastuin, niin sunkin pitää tehdä jotain. Mä tein. Joo, vähän myöhässä. Aika tuurilla. Se oli aika reilu taistelu jopa. Mä sanoisin, että sama. Miks mä en vaan odottanut siinä? Koska se on tylsää. Niin. Ja tää on unrated. Oh, voittaminen on kivaa. Se on aina pysyy. Tää on unrated. Whatever. Tää liikkuu paljon. I have this bike. Ehtis vielä mennä päällekin. Mut sieltä tulee varmaan... On Brimionit A:lla. Tää no, reissi tulee A:lle. Reissi on tulossa A:lle jostain. Mulla tuli ulti ton jetil päällä. Minne toi ulti edes meni? Joku oli hävelissä. Miks tää juoksee spike kädessä? Hei, mä ammuin Brimmista 17. Mä oisin jäänyt kato odottaa, niin mulla ois voitettu tää. Yeah. Hei. The enemy only looks composed. Their hearts tell a different story. Gotta go! Their hearts tell a different story. Whee! Me pidemmälle vielä. No pääse pidemmälle. Aa, tänne. Mut sit mun kestää aika pitkään tuolta. Miten ihmeessä? Mä asuin siellä 104, jos kukaan muu ei vissiin asunut siihen. Mä joudin tulla siihen vikana. Siinä oli kolme purkkaa siinä. Ja 4 ja 5, kaikki 5 kuoli.
Se vitus se ihminen ampuu tuolla haarana. Jaa. Mä olin vika, joka kurkkas vielä sen. Kysystä just, että mitä tarkoittaa älämme ja... Siis joku kysyi mut yks päivä, että mitä tarkoittaa Venäjä, NS. Niin mäkin luulen, että tarkoittaa Venäjä. Not safe. Satkaa mut. Vielä 10 sekkaa aikaa. Tuun, no tuun. Painoin sitä 2 kertaa vahingossa. Ensin mä heitin mun aseen vittuun. One enemy remaining. Mä en saa näitä vitu assisteja, koska kukaan ei tapa vittu näitä tämän maan. Likit yksi jäi henkiin. No joo, mä sain toisesta assistia. Mä olin 82. I'm over them. Sun tänne. No, no, you're not over them though. Joo, täällä se on ruusu. Onko? Missä? Joo! Mulla on spike ja mä olisin tekemään sitä A-lineupin. Joo, mä tuun sinne. Niin sä törtelet. Mä sanoin, että sen täytyy olla splitti. Ota mennä. Vitusti porukkaa. Miten se osui muu? Spike down A. Last player standing. Viis HP. Ku tulee tästä. I can do this all day. Vasemmalla oli joku. Siinäkin oli joku. Ois the fucking Reisen ampuminut tuolla sen fucking shortil, eiku... Sheriffin. Sheriffin, varmaan vittu 100 kertaa. Oho, worse ability. Se vaan juoksit siitä. Loppuu toi juttu. Älä sinä menestää, mulla on spaikki. Oi, oi. Se ois tunnenu mut, kun hukkuu. Vittu. Sillä on oppi. Last player standing. Et vaan headshottas mut sen näin. Miks mä ultan? Mä unohdin. Mä unohdin. Mä otin sen spikein yli sen takia, kun et mulla ulti. Mä unohdin ultaa. Ei, toi oli vielä vikara. Voi vittu, mä olin tyhmä. Aina kun pelaa tää Viperin, mä oon ihan paska.
avaa yleisesti ihan. No, mä tappanut 5. I guess it's better than nothing. Hei, nää näitten headshotit alkaa pikkuhiljaa ärsyttää mua. Last player standing. Oh no. FaceTime. Go for it. Spike planted. Mä tuplaisin melkein mun tapot, jos mä ei saa niitä. Tää mennä. I don't think I can. Mä en sääs yhtä tappoa, kun mä ostaa päähän. Fight till the end, no matter what. Oh, vittu, mulla ei oo rahaa mihinkään, joten mä en osaa mitään. On ihan hyvä. Minä. Just die with honor. Mä tapoin yhden. Mä tulee takaisin. Mä tulee takaisin. Last player standing. Tulkkaa takaisin. Spike planted. Mistä me lyödään vetyä, että se on tässä? Ei ollu. Ja päähän. Match point. If you lose focus, you die. Breathe when it's over. Vaihtu 2 roundia. 2 putkea, 3 putkea, 7 putkea. Yeah. This could be worse, though. Me neither. Toxins going up. Ah. Yeah, all. Oh my fucking god. Toxins going down. Last player standing. Oh. Spike planted. Yeah, it's time. Leave us. Aha, mä en osu se kertaakaan mukaan. Attackers win. No, musta tuntuu, että mäkään en mukaan osannut kertaakaan mihinkään. Kusetusta! Ehkä niillä oli ne häkit päällä. Mä luulen, että sun piti laittaa, mutta sä häkkäsit vahingosta vastustajan. No, mä annoin sen häkin vahingosta niille. Joo. Meni joku yksi kohta koodis pieleen. Jep. Ok, mennään uudestaan. Toi oli niin kamalaa. Niin sit voi pelaa uudestaan ja olla yhtä kautta. Jee, toi vika round oli mun paras round, kun mä vihvasin kaikki.